Suomutti terve. Välillä aina kun tuolla alkossa käy, niin huomaa, että on unohtanut tai jäänyt maistamatta jotenkin semmonen joku hyvin niinku suosittu merkki tai tämmönen, ja se vähän aina ihmetyttää. Niin nyt mä huomasin, että Packard, eli perinteinen tämmönen niinku rommi, hyvin suosittu merkki ja kauan ollut myynnissä, niin tämmönen halvin versio tästä, eli 14,15 € maksaa tämä 0,35 pullo. 37,5 volttista. En muista, kun mä tämän raakana juon ikinä. Varmaan jossakin. No, en mä nyt rinkkejä paljon harrasta, niin mutta ehkä jossakin tullut nieltä tämmöstäkin juomaan, mutta laitanpa ihan ajatuksen kanssa nyt. Eli tässä nyt kerrotaan, että tämä on perinteikäs juoma. Santiago del Cubassa on 1862 perustettu tämä Packard-yhtiö. Ja tämä on Puerto Ricosta nyt sitten tuotu, eli kun sitä Cubasta ei pysty tuomaan, niin tiedä, onko tuo Santiago del Cuba nyt ihan oikeasti Cubaa, vai onko se vain kaupungin nimi, mutta en ehkä tarkistella näitä nyt, mutta kyllä se Kuuba perusteinen tämä on tämä yhtiö. Ja tämä El Coco Tislam on, se on selvinnyt sodista, maanjäristyksestä ja Tislamon tulipaloistakin. Ja tämä on maestrojen blendaama tämä rommi. Tässä pitäisi olla pikkusen vaniljaa ja sitä on annettu kehittyä noissa tammitynnyreissä. Ja perfect for mixing, eli sanotaan, että parempi drinkeissä kuin paljalta. Että katsotaanpa nyt. Kyllä me tällä ihan paljalla veitä. Noin. Eli vaalita rommia. Kyllä tää tuoksuu sille, että ei välttämättä ole ihan sitä parasta laatua. Sitten tämähän halvi tosiaan näistä Packardista, mitä alkosta löytyy. Se oli jotakin muutakin, oli kalliimpia, mutta mä en sen kattanut. Tää on tahinnot alkaen, mutta tietenkin halvempiakin rommeja vielä on kuin tämä, että ei tää nyt ihan paskita pitäisi olla. Ja senpä nyt maussakin huomaa, että ei tarvi irvistellä, kun tätä juo. Yllättävän hyvä. Yllättävän hyvä. Tässä melkein pääsee näistä ruokamausta nauttimaan. Ja tosiaan semmonen terävyys niin oikeasti loistaa poissa ololla. Että mä ajattelin, että varmana purasee pahasti. Tää tuoksu viittasi siihen, mutta onkin yllättävän smoothia. Joo, ei pienen pientä irvistystä tuu tästä. Joo. Mutta toisaalta ei mitään makuelämystykään tässä tuu, että tuo on melko neutraalin makuinen, ja se tietty rommimainen maku tietenkin täällä on taustalla. Mutta sekin on aika, se on vähän sokerinen semmonen maki, pikkusen makia jälkimaku. Tämä itse juoma niin on kuitenkin melko kuiva, mutta se jälkimaussa on se sokerin ruoan maku. Joo. No ei nyt pahaksi voi sanoa. Eli pahuuspistettä 0-5. Jos pitäisi hyvyyspistettä antaa, niin ei niitäkään kyllä heru sen enempää. Että näin. Tämmönen. Moro.